Me ollaan Flocon Technologies ja mä oon toimitusjohtaja Sirkku Rönkä. Mä oon Mikael Obakka ja mä oon kehittänyt tämä teknologia tässä 10 vuotta ja nyt olen hallituksen puheenjohtajana, rahoittajana ja firman omistajana. Hankkeessa erottelemme ravinteet jätevedestä. Eli täällä meillä on Kaskisissa niin kalanperkuun pesuvedet, jotka on veripitoisia vesiä, ja siitä me puhdistetaan sitten se vesi ja erotellaan ravinteet. Ja tämä on koejakso, jonka jälkeen sitten meillä on kustannukset tiedossa ja miten se tehdään, ja pystytään esittelemään tätä teknologiaa tähän sovellukseen meidän asiakkaille Suomessa ja Pohjoismaissa. No miksei koko maailmallekin voitaisiin saman tien esittää tämä teknologia? Flocon reaktori tosiaan siinä sähkön avulla erotellaan vedestä epäpuhtaudet tai ravinteet itsestään kuivaan flokkiin, joka siinä erotustornissa sitten nousee ylöspäin vetykaasun ansiosta, jota syntyy myös pieniä määriä siinä meidän reaktorissa. Ja erotustornissa tosiaan sitten puhdistettu vesi tulee alakautta ulos pumppausnopeudella ja flokki nousee ylöspäin ja kuivuu itsestään ilmassa olevan hapeen vaikutuksesta. Meidän ajatus on just se, että kaikki nämä aineet hyötykäyttäen, siis vesikiertoon ja myöskin tämä flokki, pitää sillä tavalla, sieltä pitää ottaa kaikki nämä arvoaineet ja käyttää ne uudestaan, niin joko sitten flokkina tai sitten poimitaan sieltä nämä yksittäiset arvoaineet, mitkä siellä ovat. Meillä tuli just näiden kalateollisuuden puolelta, niin tuli vastaan semmoisia kohteita, jossa tämä verivesi oli ongelma, että ei ollut siinä lähistöllä puhdistamoa, mihin tämän olisi voinut laskea tämän veden, ja joudutaan kuljettamaan pitkiäkin matkoja. Ehkä myös jatkumona siihen meidän edelliseen hankkeeseen, joka tehtiin tästä ravinteiden kierrätyksen kokeiluohjelmasta, niin siellä meillä oli erilainen tämä vesiä, jota testattiin, eli siinä oli sianlanta. Ja se nyt oli aika paksua sitten tähän verrattuna, eli se oli meille kyllä vaikea vesi. Siitä saatiin fosfori hyvin talteen, mutta ammonium typpe ei sitten saatu niin hyvin kuin luultiin. Ja se tietysti on tulos sekin, että tiedetään, että nyt tätä pitää kehittää. Ja tässä hankkeessa oltiin myös varauduttu siihen, että ammonium typpeen poistoon pitää olla täydentävä menetelmä. Mutta nyt ensimmäiset tulokset näyttää, että saadaankin ihan meidän omalla Flocon prosessilla niin riittävän hyvin pois. Ravinteiden kierrätyksen kokeiluohjelma niin on mahdollistanut meille pienenä firmana tuotekehitystyön. Eli meillä muuten ei voitaisiin tehdä kuin asiakkaan tilaamia projekteja. Ja me ei olla vielä löydetty tähän esimerkiksi näille kalanperkuun pesuvesille niin maksavia asiakkaita. Eli meidän pitää ensin osoittaa, että se toimii. Ja myös kehitettiin meidän reaktoria eteenpäin, että saadaan toimivampi ratkaisu, mitä voidaan sitten tarjota. Me haluttaisiin yhteistyötä just näiden ravinteiden tekijöiden kanssa, että miten me voidaan hyödyntää tuo flokki. Se ei ole ihan meidän bisnesalue, mutta me haluttaisiin ehdottomasti yhteistyötä tämän asian suhteen, että voitaisiin selvittää, miten parhaiten voitaisiin hyödyntää nämä arvoaineet, mitkä ovat siinä flokissa.